Lucifer halusi tulla palvotuksi. Hyvääpä epäpyhää päivän aikaa kaikille kuuntelijoille. Tämä on Sunnuntai Satanisti podcast. Tämä modernista ateistisesta satanismista kertova podcast. Me olemme satanisteja hyvin humanitäärisellä ja empaattislähtöisellä ja maailmaa syleilevällä hippisuvakkiotteella, tai ainakin minä olen. En kaada hautakiviä yöllä kajaalit naamalla, enkä myöskään katso, että mitään muuta relevanttia juutalaiskysymystä olisi kuin moi, mitä kuuluu. Mutta en toki puhu kaikkien teidän muiden puolesta tässäkään asiassa, vaikka oletankin, että meillä tässä kohtaa arvot on aika samalla tasolla. Me olemme myöskin, vaikka itse henkilökohtaisesti ja meille muillekin Satanic Temple on toiminut ainakin jonkinlaisena innoittajana, niin tämä on täysin itsenäinen, mihinkään sitoutumaton podcast, josta puhutaan aiheista omasta mielenkiinnostamme ja henkilökokemuksistamme lähtien. Olikohan se tarpeeksi riittävän avoimesti avattu? Minä olen Pii ja paikalla kanssani, ei lyhennetä liikaa, on muun muassa Henri. Hei. Heipä hei, minä olen Henri ja vaikka minä toiminkin Perkeleen temppelin organisaattorina, niin minäkään en ole hautakiviä kaatanut kajaalit silmälläni hautausmaalla, vaikka olen kyllä kaatunut kajaalit silmilläni hautausmaalla, mutta silloin olin humalassa ja yhtäkään kiveä ei vahingoitettu. Hyvä. Ja paikalla on myöskin Toni. Hei. Heipä hei. Joo, ei ole mullakaan ollut tapana hautakiviä käydä kaatelemassa taikka polttaa kirkkoja, vaikka onhan se kaunis näky, siis sillain niin kuin visuaalisesti. Niin. Itse en kannata minkään kulttuurihistoriallisesti merkittävien arkkitehtuuristen rakenteiden ehdontahdoin vahingoittamista. Oli kyseessä sitten kirkkomuseo tai ihan vaan vaikka Lähi-Alepa. Kaikki ovat silmissäni yhtä arvokkaita ja kunnioittakaamme toisten omaisuutta sen verran. Mutta itse asiassa syy, minkä takia tämä tuli esiin, on se, että mä oon vihdoin sain käsiin ja on ruvennut lukemaan noita Titus Helmin juttuja mediasta ja median saatanan palvontafetissistä, varsinkin 90-luvulla ja 2000-luvun alussa. Tästä varmaan pitää tehdä joskus jakso. Vähän sellainen fiilinki. Mutta itse asiassa mitä tulee mediaan ja satanismiin, käsitelkäämme viikon uutisia, josta ensimmäinen on se, että tunnettu skeptikko ja tällaisten pseudotieteellisten huijareiden paljastaja James Randi on kuollut. Tämä erityisesti ilmeisesti Henrille otti sydämestä. Kyllä otti. Minä niin hirvittävästi dikkaan Jameksen Randista. Hän on vaikkakin varmasti vanhemmalle sukupolvelle niin kuin tutumpi hahmo, niin voi mulkun nuppi. Miksi minun puhelimeni saa? Halo? Henri puhelimessa. Hello, yes, this is Dog. Joo, tämän voi ehkä leikata pois. Ei tarvi. Me olemme inhimillisiä satanisteja. Sellaista sattuu ja se ei ole kauhean vaarallista. Nämä on inhimillisiä välähdyksiä. Kyllä. James Randi oli siis... James selkeästi yrittää soittaa. Anteeksi, minun pitää ottaa tämän. Aha, no tämän voin ehkä editoida sitä jopa pois. James Randihan on ollut hyvin merkittävä tekijä skeptisyyden ja kriittisen ajattelun edistämisen kannalta. Ja vaikka hänen primäärivaikutusvuotensa olivat
siellä Tonin nuoruudessa, ennen kuin me muut synnyimme, niin hän on jatkanut työtään aina niin kuin tälle vuosituhannelle asti. Ja ilman James Randia ei muun muassa olisi Penn & Telleria, jotka ovat myös hyvin, hyvin merkittäviä tällä alalla. Ja James Randi on siinä mielessä mua henkilökohtaisesti puhuttava hahmo, että hän oli suunnattoman kiinnostunut paranormaalista ja okkultismista ja kaikenlaisesta yliluonnollisesta ja lähti niitä tutkimaan. Mutta sen sijaan, että antoi itseään kusetettavan, niin totesi, että hei, jätkät, tämähän on vähän paskaa. Tämähän ei toimi ollenkaan. Ja sen sijaan, että olisi alkanut profeetaksi tai jonkinlaiseksi mystikkomaagikoksi, hän omisti elämänsä skeptisyyden ja tieteellisen ymmärryksen kehittämiseen. Ja siksi James Randi on yksi hyvin merkittävä, sanoisin, että jopa satanistinen ikoni. Joo, siis ja se mikä James Randissa on kiva, että vaikka siis se oli 92, että siinä mielessä kun pidetään usein kuolemia suru-uutisina, niin sanoisin, että tämä on taas niitä kertoja, kun siis ihminen on päässyt tekemään valtavan uran alalla, mikä selkeästi oli hänen oman intohimonsa kohde, ja eli 92-vuotiaaksi, niin silloin minusta ei ole niinkään kyse tragediasta, vaan hyvästä suorituksesta. Se tietysti on myös, että James Randi vaikutti aika paljon nimenomaan Jenkeissä, perusti James Randi Educational Foundationin, joka on keskittynyt kaikenlaisten huuhaa-uskojien ja etenkin huuhaa-myyjien depunkkaamiseen. Hän myöskin kuuluisasti lupasi $1 miljoona, jos joku pystyy tekemään jonkun yliluonnollisen teon vertaistutkimuksella todistetuksi. Niin, jos joku voi todistaa minkä tahansa yliluonnollisen asian, niin ensimmäisenä vuosina tämä oli $10 000 ja sitten se nousi $1 miljoonaan. Ja kukaan ei saanut sitä $1 miljoonaa lunastettua, koska kaikki yrittäjät olivat juksareita, jotka James Randi itse taikurina, tällaisena silmänkääntötemppuilijana oivalsi ja nokkelasti paljasti. Joo, se oli nimenomaan olennaista, että hän oli itse ensin taikuri, niin että se ymmärsi heti, että mitä nämä huijaustyypit tekee. Mitä tulee James Randin satanismiin, niin ymmärtääkseni ei ainakaan mitenkään puheilla ollut varsinaisesti satanisti, mutta sanoi, että kyllä jos hän on tilaisuudessa, missä on etenkin jotain uskonnollisia tyyppejä ja hän on siellä yleisössä, niin jos ilmoitetaan, että saatanan edustaja on paikalla, niin hän aina kumarsi ja vilkutti, että joo, täällä ollaan, hei vaan. Kyllä, tämähän on yksi yleinen tällainen tekosyy, mikä annetaan, että me emme nyt valitettavasti voi näitä ihmeitä tässä suorittaa, koska paikalla on epäilijä. No niinpä tietenkin, kuinka sopivaa. Mutta eipä tuossa siis Randille ei muuta kuin kevyet mullat ja itse jäin kaipaamaan. Joo, kyllä oli kunnon mies. Ja siis kaveri niin kuin mun tietääkseni on näyttänyt viimeiset 30 vuotta samanlaiselta. Niin. Mutta kova ukko. Respect. Myöskin se on musta hienoa, että se oli tosiaan 92, mutta siitä ei missään vaiheessa tullut mikään känkkäränkä tai semmoinen, niin kuin, että poikkeuksena monista muista tämmöisistä skeptisyyden ja voisi sanoa ehkä uusateismin suunnannäyttäjistä poiketen, niin James Randi ei missään vaiheessa ollut esimerkiksi transfobinen tai vääristellytty biologiaa sen mukaan, miten yläasteella on opetettu tai yläastetta vastaavassa laitoksessa, että siinäkin mielessä James Randi kuuluu ihan näihin. James Randi on muuten käynyt Suomessakin. Tunsin tyypin, joka osallistui hänen kanssaan homeopaattiseen joukkoitsemurhaan Narikkatorilla.
Kyllä. Mutta James Randista ja kuolemasta mennään Suomeen ja oikeuteen elää itsensä näköistä elämää. Uuden aborttilain kansallisaloite sai vaadittavat nimet täyteen. Tässä nyt menee vielä jonkun aikaa ennen kuin se menee eduskunnan käsittelyyn, koska se on puoli vuotta tuolla joka tapauksessa, mutta se meni ihan alle kuukaudessa. Tuli se 50 000 ilmoitusta tai kannatusilmoitusta täyteen, 52 000 ja risat on tällä hetkellä, kun katson. Ja mikä mainiointa, enemmistö eduskuntapuolueista ja sitä kautta oletettavasti myös eduskunnasta kannattaa aborttilainsäädännön uudistamista. Ja voi vaan sanoa, että no jumaliste oli jo aikakin. Kyllä. Nimenomaan. Ehdottomasti. Mä oon aikoinaan vitsailu, että kannatan aborttia sen takia, että tunnen monia sellaisia ihmisiä, joiden olisi pitänyt olla abortti, mutta kun olen asiaa enemmän miettinyt, niin minä olen ollut missattu mahdollisuus aborttiin, koska omat vanhempani tekivät minut tietoisesti korjaamaan omaa hajoavaa avioliittoaan, mikä oli niin kuin vitun hyvä idea. Et siis minä kannatan aborttia, koska minun olisi pitänyt olla abortti. Ja no, minun tekemiseen on saatu jopa hedelmöityshoitoja, mikä on sinänsä käsittämätöntä, että mun äiti oli 22, kun mä synnyin. Että ei siinäkään nyt kyllä kaikki mennyt ihan niin kuin piti. Mutta luultavasti tämä menee läpi. Tämän lain sisältö on ytimekkyydessään se, että abortin saamiseksi riittää raskaana olevan oma tahto, mikä on niin kuin silleen, että ajaa, sekö on jonkun mielestä joskus pitänyt olla jotain muutakin. No, eikö kukaan ole kysynyt, mikä on miehen tahto? No ilmeisesti nykyään nimenomaan kysytään myös sitä. Ja myöskin lainvaatimus 2 lääkärin erillisistä lausunnoista tulee poistaa. Ja kyllä jumalista. Ja ilmeisesti myöskin harkinta-aika lyhenee. Ylipäätään se, että on joku saakeli harkinta-aika, niin on ihan naurettavaa, kun puhutaan aikuisista ihmisistä, jotka saa tehdä ihan itse omia päätöksiä. Yllättävää, kristillisdemokraattien eduskuntaryhmän puheenjohtaja Päivi Räsänen on erittäin huolissaan tästä asiasta. Niin, Räsäsellehän tämä on, hänen puheidensa mukaan tarkoittaa sitä, että murha helpottuu. Sillä hän luokittelee abortin, eli raskauden keskeyttämisen murhaksi, mikä on tyhmää. Myöskin hän on... En sano, että Päivi Räsänen on tyhmä, mutta puheillaan hän antaa itsestään sellaisen kuvan. Ja hän myös sanoi, että Suomi tarvitsee vauvoja. Ei muuten jumaliste tarvii. Oletteko koskaan käynyt ruuhkabussissa? Jos Suomi jotain ei tarvii lisää, niin ne on vauvat. Kieltämättä. Ylipäätään, tämä nyt on laajempi keskustelu, en mene siihen sen enempää, mutta ylipäätään tämä, että meidän täytyy tehdä uusia veronmaksajia puhe, mitä on kuultu jopa niin kuin muilta kuin tällaisilta ääriryhmittymiltä, niin kuin kristillisdemokraatit, perussuomalaiset ja kokoomuspuolue, niin on ihan niin kuin mun mielestä kuvottava, että vaikka olenkin sosialisti mitä suurimmassa määrin, niin ei ihmistä tule politiikkaa tehdessä niin kuin reduktioida veronmaksajaksi, että ainoa syy, miksi sinut halutaan tänne ja miksi sinun tulee olla olemassa, on se, että maksat veroja. Se ei ole minusta inhimillisen yhteiskunnan lähtökohta myöskään. Ei, siis, itse olen mies, joten en voi synnyttää lapsia, mutta olen ollut käsittääkseni mukana lapsen niin kuin alulle panemisessa. Ja jos siihen tulisi nyt tällaiseen tilanteeseen joku tsemppaamaan, että kuulehan Henri, panehan parastasi, että saadaan hyviä veronmaksajia valtiolle, niin minulta into lopahtaisi aivan kerrassaan. Se ei ole romanttista puhetta minun korvaani. Tietenkin tämä voi sitten jollekin muille toimia, että no kink shaming, jos
sun lisäämiskyky ja lisäarvon tuottaminen osakkeen omistajille on se sinun juttusi, niin go for it, mutta ei viehätä tämä ajatus. Mä valitettavasti joudun tässä nyt niin kuin sanomaan rumia asioita toisista ihmisistä, jotenka pahoittelen ennakkoon, mutta tämä on ihan niin kuin, suoraan mun mielestä tarkoitus tyhmentää kansalle sitä, että mistä asiasta on kyse, että siellä yritetään niin kuin, ne yrittää tyhmällä tavalla tyhmille selittää. Silloin ne tekee tota. Ja yleensä ne on valitettavasti näkee hyvinkin paljon sitä liikkeellä. Mä oon nyt ihan hirveä, kun mä sanon näitä asioita, mutta näkee, että mitä niin kuin tyhmempi, niin sitä enemmän on yleensä kakaroita. Mutta siis tämähän ei ole niin kuin, tietenkään, eihän tämä niin kuin voi sanoa, että kaikille, mutta tämmöinen ennakkoluulo mulla on. No 2 lapsen isänä mä voin sanoa, että mitä enemmän lapsia hoitaa ja niitä kasvattaa, niin sitä enemmän oma pää kyllä pehmenee, että siinä saattaa olla myös semmoinen korrelaatio. Mitä useampaa lasta joutuu katselemaan, niin sen tyhmemmäksi tulee. Joskin nostetaan tähän nyt semmoinen ihan sosiologinen ilmiö tietysti, että lasten saanti on erityisen, tai lasten tekeminen on erityisen yleistä nimenomaan vähempiosaisten, köyhien ja kouluttamattomien keskuudessa, ja siihen etenkin muualla kuin tyyliin Suomessa, niin siihen on ihan sosiologiset syyt, että tarvitaan niitä lapsia huolehtimaan perhe- ja sukuyksikön jatkuvuudesta, koska yhteiskunta ei siinä tule vastaan. Ja Suomessakin on sitä, että jos ajautuu semmoiseen tilanteeseen, missä on, siis sen voi tehdä omasta tahdostaankin ja silloin se ei ole tyhmää, mutta ihmiset myöskin voi osattomuuden takia ajautua tilanteisiin, jolloin ei ole oikein muita vaihtoehtoja. Joo, siis tässä on just se, että tämä ei ole niin mustavalkoinen kuin mitä mä sanoin, mutta joo. Tunnen myös fiksuja ihmisiä, joilla on monta lasta. Joo. Muun muassa isäni on ihan jees. Kyllä mä oon joskus kysynyt, mitä helvettiä, että 3 lasta, oliko nyt niin kuin jotain järkeä? Ja ei me olla koskaan saatu sitten mitään kauhean fiksua keskustelua, mutta muita fiksuja keskusteluja ollaan käyty. Mutta mitä tulee fiksuun keskusteluun, Henrihän oli jopa ihan julkisesti vähän herättämässä kysymystä tästä uskonnollisten yhdyskuntien poikkeuksesta, tai itse asiassa sitä, että nämä kokoontumisrajoitukset eivät koske, aluehallintoviraston rajoitukset siis ei koske uskonnollisia yhdyskuntia, ja ne saa järjestää isompiakin tapauksia, niin tiede- ja kulttuuriministerimme Annika Saarikko toivoo, että lakiin saataisiin muutos, että tällaisia poikkeuksia ei enää voitaisiin tehdä. Niinkö? Kyllä. Mahtavaa. Minä annan pienet. Tartuntatautilakia ollaan parhaillaan uudistamassa, ja jos uudistus menee läpi nykyisessä muodossaan, kunnat ja aluehallintovirastot saavat laajoja valtuuksia esimerkiksi tilojen sulkemiseen ilman poikkeusoloja. Eli tällä halutaan siis antaa valtiolle valta vainota kristittyjä. Näin minä tämän tulkitsen. Ai niin, joo. No siis näinhän asiaa monet poikkeus hyvään asemaan yhteiskunnassa päässeet ihmiset tulkitsevat, kun samat säännöt alkavatkin koskea myös heitä, kuin kaikkia muitakin. Mä en nyt nostanut sitä varsinaisesti uutiseksi, mutta mainitaan nyt, että vanhoillislestadiolaiset ovat julkaiseet kannanoton siitä, että heidän elämänmuotonsa ja uskonnonvapautensa on vaarassa, koska yhteiskunta, jossa uskonto ei voi näkyä eikä kuulua, ei ole moniarvoinen ja suvaitseva yhteiskunta.
ja että jokaisella tulee olla oikeus raamatulliseen ihmiskäsitykseen, avioliittokäsitykseen ja perhe-elämään ilman, että uskonmukaista elämää ja elämäntapaa asetetaan esimerkiksi ihmisoikeuskysymyksenä kyseenalaiseksi. Hetkinen, mitä? Mutta eihän... Vanhoislestadiolaiset siis kokevat, että koska heidän täytyy noudattaa ihmisoikeuksia, niin se rikkoo heidän uskonnonvapautta, mikä toisaalta on aika rehellinen tapa ilmaista asia. Mulla nousi tuossa heti mieleen sellainen äärettömän sopimaton vitsi, kun aikaisemmin puhuimme idiooteista, jotka lisääntyvät. Mutta minä en sano sitä missään yhteydessä nyt lestadiolaisiin, ja voitte käyttää omaa härskiä mielikuvitusta, niin minä en antanut siihen ideoita. Kyllä ei. Tämä oli ihan jos tuli jonkinlainen asiayhteys, niin se tapahtui ihan pyytämättä ja yllätyksenä. Mutta meillä on tänään jopa aihe. Aihe on, kun meillähän on tapana ollut tällaisia kevyitä aiheita käsitellä tässä ohjelmassa. Meidän aiheemme on tänään fasismi, ja nimenomaan fasismin ja uskonnon, myös satanismin interaktio, ja oikeastaan annan kohta Henrille puheenvuoron, johon hän voi valmistautua, nimittäin Henri on usein viitannut aikaisemmin puheenvuoroissaan siihen, kuinka kirkko ja fasismi kulkevat käsi kädessä ja kuinka syvällä se yhteys menee. Mutta mainittakoon tässä historiallisestikin ihan mielenkiintoinen, tai historiallisessa kontekstissakin mielenkiintoinen ilmiö, nimittäin paavi. Tiesitään, että paavillakin on ballyt, hän ilmoitti, että itse asiassa homoliitot, kunhan ne ovat siviilivihkimisiä, niin ne onkin ihan ok. Ja koska hän on erehtymätön Jumalan suukappale, niin tämän tietysti katolilaisille pitäisi olla tällä selvä. Ei mitenkään yllättäen tämä ei ole ollut tätä ei ole otettu täysin kyseenalaistamatta vastaan, toisin kuin paavin jotain toisenlaisia puheita. Ja syy, miksi nostan tämän esiin, on se, että katolinen kirkko ja paavi-instituutio on ollut usein yhteiskunnallisesti hyvinkin pulssilla ja myöskin opportunistinen. Ja mä näen tämän, ja en ole todellakaan ainoa, joka näkee tämän silleen, että niin, nythän ollaan globaalisti teollistuneissa maissa ollaan siirrytty pois tappelusta, että saako homot mennä naimisiin. Sen sijaan tapellaan siitä, että ovatko transihmiset ihmisiä ja että saako niitä syrjiä. Ja siinä kohtaa näen, että paavi on hyvin samalla linjalla tämän zeitgeistin kanssa, koska aina kun hän sanoo jotain yllättävää ja jopa joskus positiivishenkistä homoseksuaalisuudesta, niin kyllähän sitten sama henkeen tai vähän myöhemmin toteaa jotain äärimmäisen ongelmallista transihmisyydestä. Ja minkä takia tämä johdattelee meidät tähän aiheeseen, niin tulee ehkä ilmi vielä selkeämmin vähän myöhemmin. Mutta Henri, haluatko avata, miksi olet usein viitannut tähän, että fasismi ja kirkko menee pusukoppiin? Niin, no fasismi on ideologina sellainen, joka havittelee tai kaipaa vahvaa auktoriteettihahmoa, eräänlaista niin kuin alfa-apinaa johtamaan jonkinlaista valtioheimoa. Ja erityisesti abrahamilaiset uskonnot jakavat tämän samanlaisen halun alistua suurelle alfa-jumalalle. Ja sitä kautta fasistit ja kirkkokansa ovat löytäneet usein toisensa. Ja muissakin näissä fasismin piirteissä monet
osuvat Venn-diagrammissa myös kristinuskon ihanteisiin, kuten konservatiivisuuden nousu ja nykymaailman menon kauhistelu siihen, miten nykyään kaikki on niin moraalitonta, kun homot esimerkiksi pussaavat telkkarissa, niin sitä kauhistelevat sekä fasistit että kristityt. Mulla ei ollut telkkaria moneen vuoteen, mutta nyt kun kuulin tämän, niin sellainenhan pitää heti hankkia. Joo, kyllä. Kyllä niitä pusuja pääsee näkemään munkinlaisilta ruuduilta. Että... Meinaatko, että internetissäkin voi nähdä, kun ihmiset pussaavat? Joo, mulla on monta hyvää linkkiä, jos haluat. Niin voidaan myöhemmin vaihtaa niitä. Okei. Tällaisista pusukoppitapaamisista. Tähän minäkin voin yhtyä. Röh. Joo. Mutta siinähän lisäksi yksi, mitä mä mietin näin niin kuin kristinuskon keskeisestä tematiikasta ja fasismin keskeisestä tematiikasta, on se, että fasismille on yleistä korostaa tällaista myyttistä menneisyyttä, ikään kuin Make America Great Again, tai kaipaillaan sitä markka-ajan Suomea, jolloin olimme itsenäisiä ja sitten myimme itsenäisyyden EUlle ja nyt kaikki on huonosti. Eli tämmöinen uhrin aseman löytäminen itsestään. Ja no, kristityllähän tämä uhrin asema on lähes pakollinen, koska Jeesus on luvannut, että kristittyjä tullaan aina vainoamaan, ja Paavali tätä profetiaa jatkoi kirjeissään. Ja vaikka kristityt löytävät itsensä valta-asemasta, niin silti pitää jotenkin väännellä itseään, että ei, kyllä me itse asiassa tässä ollaan vainottujen asemassa, niin kuin muuan Räsäsen Päivi usein kertoo, että tämä nyt on lopun alkua, kun aborttilakia kuulkaa uudistetaan, ja tämä on selvää nykyhengen mukaista antikristillistä toimintaa. Ja sieltä ne vaan kuule kivasti, kun Venn-diagrammissa on tarpeeksi yhteisiä asioita, niin kivastihan se kylki kyljessä sitten yhteiselo onnistuu. Kyllä, ja siis erityisesti kun itse tutkin aihetta historiallisesta näkökulmasta liittyen muuan 340-lukujen harmillisiin persoonallisuutiin, niin ja sitten miten sen aikaiset paavit tähän reagoi ja miten ne loi näitä liittolaisuuksia, niin usein nimenomaan kyse oli poliittisesta opportunismista, ei niinkään uskonnosta. Itse asiassa kaikki kolme suurta eurooppalaista fasistia, nyt meni oikein pala kurkkuun, kun meinaan sanoa fasistien nimiä ääneen. Herr Hitler ja Mussolini ja Franco oli kaikki varsin todistetustikin oli sekulaareja, mutta kun he lähtivät havittelemaan valtaa, niin he painottivat etenkin katolisen uskon ja katolisen kirkon merkitystä heidän poliittisessa liikkeessään. Ja tämä oli hyvin strategista molemminpuolista etua, koska nimenomaan vanhoilliset arvot ja tietty tällainen lukittujen ihmiskäsitysten ylläpito ja ihmisten muokkaaminen omiin poliittisiin tarpeisiin on erittäin vahvasti molemmissa ideologioissa. Joten kun katolinen kirkko oli ruvennut näkemään, että hei, Eurooppa maallistuu, perse, mitäs nyt tehdään, ja sitä myötä tuli kaikenlaisia uusia ilmiöitä, niin kuin esimerkiksi ihmisoikeudet ja sananvapaus, niin hyi kamala. Hyi kauhea. Maallista hapatettu tuommoinen, naisetkin sai äänestää. Niinpä, ja koulussakin sai opettaa muut kuin munkit, joka on ihan järkyttävää, koska he voivat opettaa jotain muutakin kuin sitä, mitä Vatikaanista sanellaan, niin
tästä löytyi opportunistinen liittolaisuus, missä, koska Keski-Eurooppa etenkin on toisaalta ollut siihen aikaan kuitenkin hyvin hengellistä ja nimenomaan katolista, niin yhdistämällä nämä tavoitteet nimenomaan vanhoillisesta ihmiskäsityksestä ja tämmöisestä näistä, mitä itsekin sanoit, voimakkaan johtajan ja vanhojen hyvien myyttisten asioiden etsimisestä, niin sen takia kaikki fasistijohtajat tekivät erittäin vahvasti valtion mantrasta katolista siihen pisteeseen, että uskonnon opetus tehtiin pakolliseksi, nimenomaan katolinen uskonnon opetus tehtiin pakolliseksi kaikille oppilaille. Julkisiin rakennuksiin lisättiin krusifiksit joka paikkaan ja niin edespäin ja niin poispäin. Niin, ja kirkolle annettiin myöskin uusia vapauksia päättää esimerkiksi, että ketkä saavat mennä avioon. Tietysti esimerkiksi Saksassa siihen tarvittiin myös pari muuta paperia valtion tasolta, mutta annettiin suuria eri vapauksia ja yhteiskunnallisia toimia takaisin kirkolle, joka oli tottunut, että niillä oli siihen yksinoikeus satoja ja satoja vuosia, mutta joka oli nyt uhattuna. Minä otan tällaisen villin aasinsillan tähän. Ja mä tiedän, että te ette nyt osanneet edes arvatakaan, mutta perussuomalaiset, nyt kun fasismista puhutaan. Kieltämättä on tosi yllättävä tämä aasinsilta. Kyllä, mutta tämähän toistuvasti nousee myös tämä luterilainen protestanttinen työmoraali ja meidän kristillisen arvoperimän historiamme ja kaikki muu nousee toistuvasti näissä perussuomalaisten ryhmittymien ja muiden nationalististen, isänmaallisten, mitä ne nyt on, natsiäpäröiden puheissa. Ja sanon nyt heti perään jälleen kerran Päivi Räsäsen muistutan, joka silloin kun turvapaikanhakijakriisiä 2015 vuoden ympärillä käytiin, niin Räsänenhän oli sitä mieltä, että meidän pitäisi nimenomaan priorisoida noita kristittyjä turvapaikanhakijoita, sillä he ennen kaikkea soveltuvat tänne kristilliseen Pohjolaan. Suvivirsi myös on semmoinen juttu, mistä joka vuosi, että on se kamala, kyllä se suvivirsi on meidän kulttuuriamme ja no vähän siinä nyt Jumalaa heilataan, mutta vähät siitä. Ja kummasti nämä asiat. Laura Huhtasaari on myös yksi tällainen veikeä hahmo, joka yhdistelee fasistista retoriikkaa ja yhdistelee myös uskonnollisia arvoja. Hänhän teki, kun viime kerralla puhuimme pääministerin tisseistä, niin Laura Huhtasaarihan veti takaisin ja poseerasi paljastavassa kuvassa poolopaidassa niin, ettei hänen leukansakaan näkynyt. Että tämä on, kuulkaas, nyt se naisen kunniallinen tapa näyttäytyä, mikä on jälleen kerran yksi uskonnon ja yksi fasismin keskeisiä toistuvia teemoja, eli naisen määrittäminen, millä tavalla saa olla nainen ja miltä nainen saa näyttää. Ja, niin. Kyllä. Ja tätä on, ja siis äärimmäisessä muodossaan tämä aiheuttaa ilmiötä, joka vituttaa, että ylipäätään Suomessakin on nyt jouduttu jollain tavalla ottamaan asian kantaa, niin on tämä QAnon-liike, joka siis uskonnollistaa kaiken siihen, että tapahtui maailmassa mitä tahansa, minkä he kokevat ikäväksi, niin se johtuu siitä, että ne poliitikot, joista he eivät pidä, ovat satanisteja, johon tietysti tähän voimme todeta, että kun vaan olisivatkin.
Joo, esimerkiksi Joe Biden on niin katolilainen, että ihan hirvittää. Niin, ja no siinä on sitten näitä toisia aspekteja, niin kuin esimerkiksi ihmiskauppa ja lasten seksuaalinen hyväksikäyttö, jota siitä en sano, että voi kun olisikin, mutta satanistista energiaa kyllä ehkä niin kuin kaipaisi julkishallintoon ja päätöksentekoon itse kukin. Ehdottomasti. Ja mulla oli joku muukin pointti liittyen justiinsa tuohon, se liittyy jotenkin historiaan ja näihin kaikkiin juttuihin. No, keksikää jotain muuta sillä aikaa. Myyttisen menneisyyden lisäksi fasistisilla tahoilla on usein tämmöinen geneettisen puhtauden fetisointi. Itse olen nähnyt epäironisesti jaetun meemin, jossa on siniristilippuja, siinä teksti Jumala pitää taivaan sinisenä, pidetään me Suomi valkoisena. Ja tämmöinen niin kuin rotupuhtauden menettäminen ja pelko siitä, että nyt ne maahanmuuttajat tulee ja jollain tavalla pilaavat suomalaiset jotenkin yleensä retoriikassa seksuaalisella väkivallalla, että sieltä ne nyt tulee hirvittävällä buumilla nuoret miehet ja raiskaa kaikki ja sitten on kuulkaa... Ja tämä vielä usein raiskaa meidän naiset. Juuri, nimenomaan. Ja tästä päästäänkin näihin syntipukkeihin, mikä myös on fasismille keskeistä, ja joka kristinuskon historiassa myös, jossa aina löytyy saatanasyytöksiä ryhmistä, joita halutaan ulkopuolistaa. Eli, juutalaiset. Meillähän kivasti Venn-diagrammin keskellä, me olemme katolisen kirkon puolelta aina vihanneet ja vainonneet juutalaisia, ja ai nyt te natsitkin vihaatte juutalaisia, mutta tämähän on kiva sattuma. Suomalaisessa fasistisessa kentässä juutalaisia edelleen, vaino ei ole ehkä se niin kuin oikea termi, koska se ei erityisesti kohdistu juutalaisiin, paitsi silloin kun se kohdistuu. Se kohdistuu myös juutalaisiin, mutta enemmän julkisessa keskustelussa nykypäivänä Suomessa maahanmuuttajat, turvapaikanhakijat ja sitten nämä poliittisesti väärässä olevat liberaalit ja neomarksistit ja punavihervasemmistot mädättävät siellä kaiken. Ja tällaisella retoriikalla pyritään tekemään niitä niin kuin, ulkoistettuja ryhmiä, eli ei-meikäläisiä, eli niitä, joita vastaan meidän täytyy taistella. Kyllä, me ja he. Ja kirkko usein pitkän olemassaolonsa ja paljon maailmanhistoriassa yhteiskuntaa määrittelemänä tekijänä on lähes aina kuuluu siihen me-kategoriaan, oli se perusteltua tai ei. Niin kuin mulla kuin historiallisilla syillä. Niin. Näinpä. Ja sieltähän toinen asia, tai yksi lisäasia, mikä toki QAnonissa tulee Jenkkilän puolella esille. Ja enenevässä määrin myös Suomessa, ikävä kyllä. Kyllä. Mutta pyrkimys hallita mediaa, eli jos fasistinen taho pääsee vallalle, niin sitten media omaksutaan ja propaganda on ainoa sallittu median lähde. Suomessahan meillä ei tällä hetkellä fasisteja ole hallituksessa, mutta oletteko koskaan kuulleet tällaisia termejä kuin Yle on mädätystä ja uskotko sinäkin valtamedian valheisiin? Kyllä. Tai valemediaan. Nämä on niin kuin hyvin eräänlaisesta fasistin leikkikirjasta, että käytän näitä termejä ja viittaan näihin asioihin, niin kyllä fasismi lähtee toimimaan. Mutta sitten kuitenkin fasistit itsekin havainnoivat fasismin moraalisesti tai
aatteeltaan sen verran kestämättömäksi katsantokannaksi, että he eivät voi hyväksyä muuta kuin propagandan, koska mikään muu ei kannattele sitä. Joo, fasismihan se ei hauskalla tavalla ole niin kuin, tai siis fasistinen retoriikka ei ole järkipuhetta, se ei puhuttele niin kuin oikeilla ratkaisulla ihmisiä tekemään järkeviä päätöksiä, vaan se on tunnepohjaista paatosta, jossa vedotaan hyvin alkukantaisiin inhimillisiin niin kuin suojelun haluun, kun halutaan suojella meidän naisia tai meidän perimäämme tai mitä ikinä meidän kotimaatamme, niin siinähän ne ovat hyvin ihmiseen vetoavia asioita, mutta ne eivät kerro varsinaisesti, että miten ja miksi. Eli tämmöinen pelon herättämisen kautta ja muun kautta kannattajien vaan niin kuin, no mikä nyt olisi oikea termi. En sano, että kusettaminen, mutta jotain sinne päin. Ja siis reiluuden nimissä mä olen siis, poliittisesti mä olen sosialisti, reiluuden nimissä ennen kuin nyt joku sen sanoo, niin kyllä sama pätee myös muihin totalitaristisiin järjestelmiin, muun muassa Neuvostoliittoon, jota en kannata, koska se ei ole todellista sosialismia, vaan totalitaarista hirmuvaltaa. Joo, siis toi on ihan hyvä, minkä otit esiin. Eli totalitarismi voi olla fasistinen, mutta sen ei ole pakko olla. Ei. Eli totalitarismia voidaan harjoittaa ihan ilman fasismiakin, mutta myös fasistit tätä kaipaavat. Juuri tämän vahvan keskitetyn hallinnon kautta. Muistan joskus jonkun puhuneen siitä, että Kreikassa tarvittaisiin vahva sotilasjuntta sinne hallitsemaan, mutta en muista, kuka mestari Halla-aho se nyt taisi olla, joka niin sanoi. Niin mestari, joo. Niin. Sinänsä siis, jos tämä nyt ei tullut selväksi, niin siis mä uskon, että perussuomalaiset ja muut tällaiset kansanmieliset ryhmittymät on määriteltävissä fasistisiksi ryhmiksi, ja se fakta ei katoa sillä, että me ei puhuta siitä. Mutta oliko Tonilla jotain? Joo, mulla oli sellainen, että asia, joka liittyy Kreikkaan ja fasismiin, niin siellä on tänään tuomittu Golden Dawnin näitä, eli tämän fasistisen kreikkalaisen puolueen jäseniä 13 vuoden vankeuteen. Ja todennäköisesti Golden Dawn tullaan myös laittamaan säpäleiksi, jotenka silleen positiivinen päivä. Kyllä, ja tähänhän sitten muut kansanmieliset fasistipaskiaiset lähtevät uikuttamaan, että mutta tämähän on sensuuria, ei tämä ole vapaata demokratiaa, jos meitä fasisteja ei päästetä nyt tänne kuule uikuttamaan. Niin, mutta nyt huomatkaa, että Antifa on kuitenkin, se on semmoinen, joka täytyy ehdottomasti tuhota ja hallita. Ei ole. Niin, mutta siis sanoin, että tämä on heidän pointtinsa tähän. Tai että samaan aikaan, kun jos fasisteja rajoitetaan, niin se on kauheata, mutta se jos muita ei rajoiteta, niin sekin on kauheata. Niin. Joo, toi Antifan syyttäminen sekin on jännä ilmiö, ja kiitos taas presidentti Trump, joka tätäkin paskaa suolla tänne asti. Joskin kyllä sitä oli jo aikaisemmin, mutta joo, se on popularisoitunut siis, enemmän. Joo. Populismi on muuten jälleen yksi asia, jota fasismissa usein käytetään. Niin sehän se mun pointti olikin näistä niin kuin,
kun vedotaan tunteisiin ja muuta, niin siis populismiahan se on. Ja sanoisin, että uskontohan on mitä suurimmassa määrin populismia. Niin, uskonto, joka, en tiedä, kuvitellaan semmoinen tilanne, että meillä olisi uskonto, joka väheksyy ihmismielen järjen käyttöä ja korottaa hyveeksi ihan vaan lapsen uskoa ja hyväuskoisuutta ja kaikkia muita tällaisia uskossa vastaanottamisen kykyä. Jännästi nämä jälleen kerran toisiaan tukevat. Ja siis mitä tulee tuohon Neuvostoliittoon, jota siis missään nimessä en puolusta poliittisena tai yhteiskunnallisena järjestelmänä, koska se oli ihan yhtä rajoittava ja vanhoillinen kuin nämä muutkin, niin Neuvostoliitossa kuitenkin luovuttiin oikeastaan kaikesta uskonnollisesta. Ja tämä oli iso syy, minkä takia muun muassa katolinen kirkko, mutta myös muut kirkkokunnat suhtautuivat lähtökohtaisesti positiivisesti eurooppalaisen fasismiin, koska se nähtiin ainoana tällaisen kunnon uskonvaisten ihmisten pelastajana, koska uskovaisiahan vainotaan, jos joka paikassa ei saa, tai jos joka paikka ei ole täynnä pelkästään heidän uskonnollisia symboleitaan. Toki Neuvostoliitossa nyt vainottiin ihmisiä ihan niin kuin oikeastikin, että se ei välttämättä ollut semmoinen perusteeton. No ei joo, korjataan sen verran, mutta siis sanotaan, että tällä sidoin tätä siihen, sitominen, se on aina kiva. Sidoin siis siihen, että tämä on niinku sitä samaa ajatusketjua, joka edelleen jatkuu tänne asti, että koska siellä silloin kerran, ja siis maailmalla muutenkin etenkin muiden uskontojen kohdalla, mutta joskus myöskin tällä tavalla sekulaarien tahojen järjestämänä, niin heitä on vainottu, niin nyt tällä hetkellä se, jos he eivät saa ehdotonta ensisijaista kohtelua joka asiassa, niin tarkoittaa, että tämä sama asia on tapahtumassa nyt. Niin. Voi veikkoset. Ja siis toisaalta niin kun, siis sitä ei käy kieltäminen, että kirkon ja uskonnon merkitys ja vaikutusvalta maailmassa, ettäkö se ei olisi vähentynyt. Se on, koska monella tavalla kirkko ei enää saa päättää kaikesta kaikkea, niin pitkään näin tehtiinkin. Mutta siinä kohtaa sitten tietysti eroamme, että minä ainakin katson, että se on aika hyvä asia, koska se sulkee niin valtavasti kaikkia ihmisiä ja tahoja ja järjestöjä ja eturyhmiä pois. Niin, itse näkisin siten, että kirkon asema hallintaelimissä on vähentynyt sitä mukaan kuin, olemme huomanneet, että se ei toimi. Samalla tavalla kuin jos kynttilän sytyttää pimeään huoneeseen, niin pimeys väistyy, ja jos rationalismi leviää, niin uskontokin alkaa menettää sijaansa. Se katoaa sellaisiksi pimeiksi varjoiksi nurkkiin, ja annas olla, kun saamme sellaisen sähkövalon käyttöön, niin kuulkaa loppuu se kaiken maailman. En mä tiedä edes rukoilu. mutta sitähän lukee Raamattua pimeässäkin. Niin, totta. Mutta siis joo, mä tarkoituksella vedän näitä vertauksia aika äärimmilleen, koska mä puhun enemmänkin ilmiöistä ja suunnista kuin sitä, että konkreettisesti ihmiset ajattelisivat välttämättä juuri näin. Ja myöskin puhun historiallisena perspektiivinä, niin kuin puhun niin kuin keskiajasta tähän päivään, koska keskiajalla
kirkko, pitkälti Euroopassa katolinen kirkko, mutta muunlaiset kirkot, niin pitkälti oli ainoa päättävä elin, joka oli relevantti kenenkään elämässä. Myös Suomessa, missä koulut ja järjestöt ja kaikki mahdolliset oli pitkälti kirkollisia tahoja, vaikka täällä se ei olekaan tosiaan ollut katolilaista. Joo, siis vaikka itselleni tulee hirveän likainen olo, jos pitää katolilaisuutta puolustautua tai paavin puolesta jotakin hyvää sanoa, mutta niin, uskonnon, ei ainoastaan kristinusko eikä ainoastaan katolilaisuus, vaan esimerkiksi Jenkeissä fasistista presidentti Trumpia kannattavat evankelis-protestantit, jotka ovat hyvin antikatolisia. Ja sanoisinpa, että joku ISIS esimerkiksi saattaisi hyvinkin täyttää näitä samoja fasismin periaatteita. Lutherhan oli antisemitisti jo valmiiksi, joten kyllähän se tänne mukaan mahtuu vielä kivasti. Ja nimenomaan se, en edes nyt kantaa niin suoraan siihen otanpas, että Trump on fasisti, niin ja kuitenkin tässäkin nähdään se sama ilmiö, missä siis sehän on selvää, että Trump ei ole millään tavalla uskonnollinen sillä tavalla, miten nämä tällaiset protestanttiset ryhmät ovat hahmottaneet uskontoa, ei edes ei millään tasolla. Mutta missä vaiheessa tämä kävi ilmi? Oliko se sen 3. vai 4. avioeron aikana, vai siinä vaiheessa, kun se ryösti syöpäsäätiön hyväntekeväisyyslipasta? Jossain tässä vaiheessa kävi jossain tässä vaiheessa. Myöskin se vaihe, missä se varasti omalta hyväntekeväisyysjärjestöltään rahaa, että se voi maksaa sillä pornotähden lahjusrahat, niin sekin on vähän semmoinen. Niin, siis tarkoitatko se sen pornotähden, jonka kanssa se harrasti seksiä avioliiton ulkopuolella, kun sen oma vaimo oli synnyttämässä? Kyllä. Joo, okei, tämä kaveri. Ja tämä ei ole muka kristitty vai? Joo, mutta tässä just nähdään se poliittinen opportunismi. Trump on nähnyt, että hän saa evankelis-protestanttisista hyvän kaverin, koska se on hyvin merkittävä äänestysvoima ja samaan aikaan nämä tosiaan pelkää oman poikkeusasemansa menettämistä yhteiskunnassa ja näin soppa on valmis. Joo, ja siis Kyllä, ja siis sanon tähän vaan väliin, että kannattaa käydä katsomassa, miten Italian fasismi tuli niin kuin kansan suosioon. Benito Mussolini osasi käyttää hyväksi katolilaista kirkkoa tähän. Benito Mussolinihan antoi Vatikaanin paaville. Sitä ennen se oli osa Italiaa. Enpä tiennyt. Näin mä ainakin ymmärsin yhdestä jutusta. Kieltämättä on semmoinen, että mäkin olen niin yllättynyt, että ehkä mun pitäisi tarkistaa tämä vielä uudestaan ennen kuin mä sanon sen ehdottomaksi totuudeksi, mutta näin yhdessä luennossa, mitä kuuntelin tätä jaksoa varten, niin tämä todettiin. Trumpillahan on myös tämä sama niin kuin, oman evankelis-nationalististen kannattajakuntiensa myötäily, kuten translakiasiat, jotka ovat ottaneet Trumpin hallintakaudella massiivisia harppauksia taaksepäin. Ja miten tämä muslimibanni, jolla Trump pyrki bannaamaan kaikki muslimit maasta? Ja siis mä sanon vielä sen, että siis mä olen nyt tässä paljon dissannut ja nälvinyt nimenomaan katolista kirkkoa, mutta se ei johdu siitä, että mä henkilökohtaisesti saattaa olla, että esimerkiksi Henri on eri mieltä. Mä en mitenkään erityisesti niin kun näe katolista kirkkoa hirvittävänä. Siis niillä on paljon ongelmia ja siellä on hirveästi väärinkäytöksiä, mutta niin on ollut kaikilla muillakin
hyvin, hyvin voimakkaassa valta-asemassa olevilla järjestöillä, oli ne uskontoja, oli ne poliittisia puolueita, oli ne ihan mitä tahansa. Siis missään nimessä mä en halua väheksyä sitä, kuinka perseestä Vatikaani on, tai siis toi katolinen kirkko, mutta se on samalla tavalla perseestä, kun on lähtökohtaisesti kaikki vastaavassa valta-asemassa oleva. Ja syy, minkä takia mulla se erottuu erityisesti, niin johtuu siitä, että Euroopassa, ja kun nyt ollaan puhuttu, ja mä olen erityisesti puhunut Keski-Euroopan fasismista ja sen historiassa, niin silloin nimenomaan puhutaan sen suhteesta katoliseen kirkkoon. Mä olen vaan niin pyyristynyt tuosta, mitä sanoit, että et muka näkisi. Mä luulen, että meille tulee jossain vaiheessa semmoinen massiivinen väittely ja tappelu, ja sitten me painitaan jossain kurolätäkössä, ja en mä tiedä. No siis... Sitten saat mulle lumipesun ja... Minä kuvaan sen. Joo, ja sitten me voidaan laittaa ne yhdelle niistä sivuista, mistä me puhuttiin aikaisemmin. Kyllä. Joo, täytyy vaan tuo vauvaöljy varata mukaan, että saadaan nämä massiiviset lihakset näkymään. Mutta jos jätetään se toiseen kertaan, mulla oli se joku pointti. Nyt meni aivot aivan niin kuin pelkän mutapainin. Pöristyksen takia se oli näin kauheata. Joo, eli mehän voisimme seuraavaksi esimerkiksi suunnata tämän kriittisen katseen itseemme. Kyllä, ehdottomasti. Se on kysyä, vähintään yhtä tärkeää. Mites sitten tämä satanismi ja fasismi? Koska satanismilla on fasistista historiaa. Kyllä, ja fasistista kannattajakuntaa, muun muassa muuan Herr Lavey on, mitä olen hänestä kuullut ja lukenut, niin hän on monellakin tavalla aika samalla linjalla noiden fasistien kanssa, muun muassa juutalaiskysymyksessä sekä sitten mitä tulee esimerkiksi eugeniikkaan, mistä keskustelimme aikaisemmassa Paholaisen avokaadossakin. Kyllä. Se on jännä, millä tavalla Laveyn satanismi, ja siis Laveyhän on modernin satanismin eräänlainen isähahmo, ainakin modernin satanismin ensimmäisen aallon isähahmo. Ja josta me toisen aallon satanistit olemme ihan tietoisesti ottaneet muun muassa tämän takia pesäeroa. Mutta siis ensinnäkin se, että Lavey plagioi tuohon saatanalliseen raamattuun tätä might is right, eli mikä se on nyt suomeksi? Se on voiman filosofia. Siis tämä voiman filosofiahan on täysin rasistinen, antisemitistinen, miehellä on oikeus raiskata naisia kirja. Niin se ei varsinaisesti niinku anna hyvää kuvaa, jos sun lähdemateriaali on tällainen, tai jos plagioit siis tällaista kirjallisuutta. Ei sillä Lavey kyllä sieltä karsi ne niin kuin röyhkeimmät otokset pois ja otti sieltä vaan sellaisen niin kuin herjan ja väkivallan ihannoinnin. Mutta tämä linkki on siellä olemassa silti tässä saatanallisessa kirjallisuudessa. Ja Lavey tosiaan jatkoi tätä niin kuin vahvojen yksilöiden ihannointia ja vahvojen oikeutta, suorastaan velvollisuutta alistaa heikommassa asemissa olevia ihmisiä. On ne sitten fyysisesti heikompia tai yhteiskunnallisesti heikompia, tai jos nyt vaan olet niin nokkela, että pystyt käyttämään intuitiivista psykologiaa ja manipuloimaan ihmisiä, niin silloin vahvemmalla on aina oikeus ja velvollisuus dominoida heikompia. Ja tämä on semmoinen, mikä ei
minua filosofiana miellytä. Kinkit sitten ihan erikseen, kyllä semmoinen pieni dominointi aina on paikallaan, mutta siihenkin konsensuaalisuutta, kiitos. Kyllä. Ja sitten taas, jos katsotaan näitä, no tässä mennään siihen, että hirveän vaikea erottaa niin kuin teistisen ja ateistisen satanismin välisiä eroja, mutta esimerkiksi jos katsoo norjalaisia, esimerkiksi myös musiikkialalla vaikuttaneita persoonoita, jotka ovat saattaneet käydä välillä vähän vankilassakin istumassa, niin sieltä nykyään tulee aikamoisen fasistista settiä kovinkin monelta vaikuttajalta. Joo, eikä vain nykyään, vaan on sitä ollut aikaisemminkin, että se menee silloin aalloissa. Mutta tässä on enemmänkin siis, kun puhutaan tuosta black metallista, niin siinä se menee ehkä enemmänkin silleen aalloissa sen takia, että aina puhutaan niin kuin siitä, mikä on sellainen mikä aiheuttaa pahennusta, ja siis se, että sitä käytetään nyt pelkästään sellaisena, niin se on harvinaisempaa, mutta sitä on myös olemassa. Eli se on harmaata aluetta puolin jos toisinkin, mutta kyllä mun mielestä tollainen fasistinen puhe on aina väärin. Käytetään sitä missä kontekstissa tahansa. Joo, ja siis oli se niin kuin, millä motivaatiolla tahansa, niin vaikutushan on sama. Fasistit kyllä tykkää, kun heille puhutaan fasismista, tarkoitti sitä ihan semmoisenaan tai ei. Kyllä, näin on. Puhu mulle fasistisesti, baby. Odotas. Ei. Tämä oli nyt huono, mä en osannut edes larpata. Tai sit se oli just niinku hyvä. Se oli just hyvä. Se oli mun mielestä just hyvä. Joo, ei ole sisäistynyt tämmöinen vihapuhe. Ei oikein. Varsinkin kun mä opiskelen tällä hetkellä yhteisöpedagogiaa, niin meillä oli justiinsa tänään 2 tunnin luento etiikasta ja niin kuin moninaisuuden tärkeydestä ja sen huomioinnista niin mun niin kuin, ja monikulttuurisuudesta, niin tämä nyt oli vähän paha. Tähän heti niin kuin perään. Joo. Ja toisaalta siitä olisi kyllä saanut aika ilkeän sellaisen soundclipin. Missä niin kuin... No se on kyllä totta, mutta ei, mä nyt en ole niin kuuluisa, että mä nyt uskoisin, että ketään kiinnostaisi. Yksi, mikä LaVeyn satanismissa myös korostuu, ja joka on yksi niistä niin kuin selkeistä pesäeroista toisen aallon modernin satanismiin, on jollain tavalla aivan perverssi suhtautuminen auktoriteettiin. Varsinkin, jos se on niin kuin vahvaa ja brutaalia ja säälimätöntä auktoriteettia, koska se on LaVeyn satanistisia ihanteita. Mikä ihan hyvin jännä, koska mä näen satanismin nimenomaan olevan sitä yksilön vapautta toimia ja elää mielensä mukaan ilman, että joutuu alistumaan millekään niin kuin yhteiskunnalliselle tavallaan pakotteelle. Niin, tässähän ehkä tulee myöskin sellainen, että sitten taas LaVey mielellään ajatteli, että hän olisi itse se suuri johtaja. No kappas kummaa, kun sieltä se aina tulee, että kyllä älkää missään nimessä alistuko millekään höpö uskonnon kahleille, mutta jos te haluatte minulle alistua, niin kyllä varsinkin nuoret nätit tyttöset saa täällä käydä. Kyllä. Ja se on myös uskontokunnista aika tuttu ajatus, minkä takia siis
selkeästi meidän täytyy tehdä laveista jaksoa ihan lähiaikoina, koska me viime aikoina ollaan puhuttu siitä niin paljon. Ja sanottavaa riittää. Joo, ja itsestänikin alkaa tuntua, että okei, nyt täytyisi niin kun, ennen kuin dissaa lisää, niin munkin pitäisi vähän paremmin oikeasti perehtyä niihin täsmällisiin juttuihin, mitä se on kirjoittanut, koska nyt tiedän vaan niin kun, valikoituja otteita, ja se on tietysti eri asia kuin että lukee bibliografiaa tarkemmin. Mutta sen verran vielä tästä Lavein retoriikasta, niin presidentti Trump, joka on häikäilemättömästi lahjuksilla ja vilunkipelillä ja valehtelulla ja ihan vaan olemalla päälle käyvä kusipää näyttämällä aggressiota, niin hän on päässyt poliittisesti vaikuttavaan tahoon. Ja tämä on tällaisessa niin kuin Lavein satanismin sosiaalidarwinistisessa voimakkaimman lain moraalityhjiössä, niin se on ihailtavaa ja hyvää. Mm. Ja se hiertää minua pikkasen. Ei ole minun se hiertää aika paljon. Niin. Se on siis, mä ymmärrän sen, että Lavein satanistinen retoriikka nimenomaan toimii tällaisena voimauttavana niin kuin meditatiivisena kirjallisuutena ehkä, mutta ehkä Laveihinkin ja voiman filosofiaan ja näihin muihin niin kuin protofasistisiin teksteihin on parempi suhtautua vertauskuvallisena hartaustekstinä ja tiedätkö, sellaisena niin kuin makustellaan ja pohditaan ja mietitään, että mitä se omalle kohdalle tarkoittaa enemmän kuin sitä, että otetaan nyt saatanainen raamattu ja mennään olemaan kusipäitä koko maailmalle. No mä taas en suostu tekemään sitä, koska jos me ei tehdä sitä teistisille uskonnoille, anneta tämmöistä niin kuin englanninkieliksi, se on benefit of a doubt. Mitä se on suomeksi? Tuupin benediktiini. No okei. Jos me ei olla valmiita antamaan sitä teistisille uskonnoille, niin mä en ole myöskään valmis antamaan samaa Laveille. Minun täytyy nyt olla eri mieltä kanssasi. Saat olla. Koska siis perversia kyllä, mä nautin suunnattomasti niin kuin uskonnollisesta ikonografiasta ja uskonnollisista teksteistä ja tykkään niitä lukea ja ottaa sieltä niin kuin sitä mehevää, mukavaa, hyvältä tuntuvaa settiä. Ja samalla tavalla mä myös kuuntelen toisinaan niin kuin joitain antisemitistisiä blackis-bändejä tai mitä näitä nyt onkaan, Cannibal Corpsea ja muuta tällaista murhan ihannointia. Se ei tee musta murhaajaa tai sitä, että minä ihannoisin murhaa, vaan näillä on toisenlainen henkilöä puhutteleva arvo. Saatko yhtään kiinni siitä, mitä mä haen takaa? Saan, mutta me puhutaan vähän eri asiasta, koska sä puhut siitä, että millä tavalla sä nautit tätä mediaa, ja mä taas puhun siitä, että mitä se media viesti ja mitä se tarkoittaa. Niin kun mä en ole valmis antamaan Lavein haihatuksille yhtään enempää sijaa muuta kuin siis nimenomaan, kyllä mäkin olen lukenut raamattua ja itse asiassa sen jälkeen kun musta tuli satanisti, niin mä en ole varmaan koskaan lukenut niin paljon teologiaa kuin nyt, mutta vaikka mä osaisin ottaa sen semmosena niin kuin kulttuurihistoriallisesti mielenkiintoisena vertauskuvallisena tekstinä, niin se ei silti poista sitä, mitä se teksti edustaa ja millä tarkoituksella se on alun perin kirjoitettu ja millä tarkoituksella sitä nykyyhteiskunnassa tuodaan esiin.
Joo, olet ihan oikeassa. Joo, eihän se niin kuin, se, että nauttii jostakin asiasta, ei muuta sitä niin kuin jollain tavalla neutraaliksi tai hyväksyttäväksi tai mielekkääksi tai yhtään mitään muutakaan. Mutta mä löydän niistä arvoa, vaikka ne olisi niin kuin iljettäviä. Tai voin löytää arvoa. Jo siis arvoa niissä voi olla esimerkiksi jotkut ällöttävät kirkonpolttobändit saattaa tehdä ihan hyvää musaa, mutta juuri näin. Mutta se ei tarkoita sitä, että mä hyväksyisin niiden sanomaa ja niiden tekemisiä yhtään sen enempää. Mutta joo, joku pointti mulla vielä oli liittyen nimenomaan tähän niin kuin, vähän laajemmin, ei juuri tähän, mistä me juuri puhuttiin 10 minuuttia. No, en muista. Liittyykö se auktoriteetti-ihannointiin? Saattaa olla, mä en muista. Tässä vaiheessa teen ajoittaisen checkin. Toni, olemmeko puhuneet ihan sinun ohi? Oletko odottanut suun vuoroa? En ole tällä kertaa. Okay. Kyllä tämä on mulle ollut sen verran en pysty, mä tuun sitten väliin kun... Joo. Kun tämä ei ollut mikään sellainen, että sanon jotain, mä vaan haluan aina tarkistaa, että koska minä ja Toni minä ja Henri ollaan huomattavasti kovempia puhumaan ja kyllä viedään tila, jos semmoinen vaan annetaan, niin mä haluan varmistaa, ettei niin kun unohdeta sua sinne ja sit sä oot siellä tuskissaan. Että täältä takavasemmalta huudan vaan, että paikalla! Mutta joo, fasismihan on ilmiö, joka ilmenee silloin, kun ihmisissä on valtavaa epävarmuutta tai pelkoa. Tämä on myös ilmiö, mitä uskonnot usein ovat paikkaamassa, että sinua huolettaa vaikka se, että kuolet. No eipä hätää. Jos teet niin kuin me sanotaan, niin kuoleman jälkeen voi olla ihan mukavaa. Tai tuo mies oletettava tyyppi käyttää Jumalan naiselle luomia vaatteita. Mitäs nyt tehdään? Minä tunnen tästä ahdistusta ja epäluuloa. No eipä haittaa. Kyllä kirkko ja uskonto osaa ottaa tähän kantaa. Ja samaa tällaista epävarmuuden tunnettahan vainoaa nimenomaan myös fasismi aatteena. Kyllä. Onko sinulla sellainen tunne, että verottaja imee sinun kukkarostasi liikaa rahaa? No, se kuule johtuu siitä, että maahanmuuttajia hyysätään. Että sinnehän ne kaikki verorahat menevät. Kyllä. Tästä hyvä esimerkki oli tällä viikolla tämä tamperelainen Persujen kaupunginvaltuutettu, joka oli silleen, että ratikka on rakennettu vain sen takia, että maahanmuuttajat pääsee nopeammin Kelaan nostamaan etuuksia. Mikä oli jopa niin kuin heidän sisäisellä logiikalla se oli vähän outo silleen, että kyllä sinne A pääsee bussilla ja B nykyään kyllä Kelakin suosii digitaalisten palveluiden käyttöä ja kuten olemme myös samoilta persoonallisuuksilta kuulleet, niin mikä kauheinta näillä maahanmuuttajillahan saattaa jopa olla puhelin, jossa on internetyhteys. Niin, siellä ne verorahat, kuule, siellä on iPhone 16 kädessä jokaisella. Kyllä. Ei ole sinun taskussasi, mutta niillä on. Kyllä. Ja sitten ei ehkä oteta huomioon sitä, että tämä ei pidä paikkaansa. Se ei pidä paikkaansa ja myöskin vaikka joku olisi puhelimen ostanut, niin kuin älypuhelimen ostanut, vaikkapa sitten niillä kotouttamisrahoilla, mitkä niin kauheita on ja paljon kivempaahan se tietenkin olisi, että jos kaikki maahanmuuttajat syrjäytyisi ja maksaisivat yhteiskunnalle paljon enemmän, niin vaikka he nyt olisivatkin näillä rahoilla älypuhelimen ostaneet, niin laittakaapa kuka tahansa tänä päivänä hoitamaan mitään asioita, muun muassa työnhakua ilman internetyhteyttä.
Kotouttamisrahat ei riitä tietokoneen ostamiseen, mutta älypuhelimen sillä kyllä saattaa saada. Niin, ja no tässä nyt oma tämmöinen anarkistinen antikapitalismi nostaa päätään, että jos sinua itkettää se, että sinua verotetaan liikaa, niin no, käypä katsomassa ihan oikeasti, mihin ne verorahat sitten sijoitetaan, että se ei niin kuin, siellä on muita sellaisia menokohteita meidän verovaroillamme, jotka voitaisiin kenties käyttää jollain muulla tavalla. Kyllä. Mutta joo. Tämmöinen järkipuhehan nimenomaan ei tunnepuheelta vastaan käy, vaan siihen pitäisi ilmeisesti vastata jollain vastapuolen tunnepuheella, tai siis, tunnepuhe, tässä kohtaa mä oon itse sanonut sitä, että tunnepuhetta termiä ei saa käyttää niin kuin toisten näkökulmaa väheksyäkseen, käytetään sen sijaan termiä ihmisten pelkoihin vastaamisella, niin kuin, populismilla. Vastataan ihmisten todellisiin huoliin keksimällä joku täysin epärelevantti taho, joka sitä aiheuttaa, ja siten kohdistetaan ihmisten huomio niiltä tahoilta pois, ketkä sitä oikeasti aiheuttaa. Mutta se kieltämättä on vähän monimutkaisempi sanoa kuin tunnepuhe. Syntipukkien hakeminen ja sitten se, että monimutkaisiin asioihin esitetään absurdin yksinkertaistettuja ratkaisuja. Kuten se, että hei, meillä on ihmisten tulotaso on vähän perseestä ja kaikkia ahdistaa. Se on maahanmuuttajien vika. Mitä vittua? Ei tää niin kuin... Ja sen takia vihastuttaa, kun kaiken maailman dosentit, meinasin sanoa dosetit, ne ei puhu niin paljon, mutta kaiken maailman dosentit menevät ja puhuvat asioista. Nehän puhuvat hirvittävän monimutkaisia asioita hirvittävän monimutkaisella tavalla, ihan niin kuin tämä meidän ympäröivä todellisuus ja ihmisten tarpeet ja oletukset ja kokemukset olisivat jotenkin monimutkaisia. Josta päästään jälleen kerran asiaan, joka yhdistää niin fasismin retoriikkaa kuin uskonnollista retoriikkaakin. Ja se on niin sanotun älymystön ensin mitätöinti, fake news ja muuta, kaiken maailman dosentteja. Ja sitten kun siihen valtaan päästään, niin kyllä ne niin kuin älymystö sieltä leireiltä itsensä myös historiallisesti ovat löytäneet ja ovat joutuneet pakenemaan fasistisista valtioista, koska fasistiset hallitsijat eivät dikkaa siitä, että heitä muun muassa kritisoidaan. Ja älykkäillä ihmisillä on yleensä tarve kritisoida ja kyky kritisoida ennen kaikkea. Kyllä. Joten lopputulokseni on, että mitä tulee fasismiin, suhtautumiseni on negatiivinen. Joo, mä kans en mä voi niin kuin kauheasti... ei tää nyt liikauta mua sillä, että mä oon enemmän semmoinen tolkun kansalainen, että tämmönen ääripääajattelu vaan vähän harmittaa, että... Okei. Että eikö niin kuin kaikki voi vaan heilata ihan rauhassa ja antaa niitä heilata rauhassa? No, jos sitten todetaan, että tämä on Henrin kanta. Henri on Perkeleen temppelistä. Postia sinne. Ai niin, mutta et sä edustat tässä podcastissa. Niin, mä en itse asiassa tiedä, että missä vaiheessa menee se, niin kuin, missä minä edustan ja missä minä en edusta raja. Eipä mutta jos sovitaan, niin väliäkään ole. Sitten loppupeleissä. Hei! Olemme puhuneet tällaisesta hyvin yksinkertaisesta ja vähän ristiriitoja aiheuttavasta aiheesta kuin fasismi, noin niin kuin yleensä yhteiskunnassa ajatellen, niin olisiko nyt aika hieman kohauttaa? Kohautappa pois. Eikö sulla ole jingleä? Nyt jäämme jännittyneenä odottamaan, että tuleeko jingle.
Mitä tämä tarkoitti? Se oli Imperial March. Ja sehän tarkoittaa sitä, että vuorossa on niin sanottu paholaisen avokado, jossa me pääsemme tarkastelemaan niin sanottuja omia totutuksi pitämiämme arvoja. Tämä termi tulee suoraan englanninkielisestä termistä The Devil's Advocate, joka kääntyy paholaisen avokadoon. Ja jotta me kyseenalaistaisimme normaalina pitämämme arvot ja standardit erittäin kyseenalaistettuna, niin tämän päivän avokadon paahtoleivällemme levittää Pi, ole hyvä. Kyllä, tämänkertainen avokado nimittäin kohdistuu meihin itseemme. Olemme tässäkin jaksossa hyvin voimakkaasti kritisoineet teististen ja yliluonnollisten uskontojen strukturaalisia ongelmatekijöitä, heidän suhtautumistaan ihmisiin, heidän tapaansa jopa manipuloida ihmisiä. Mutta usein tämä kritiikki kohdistuu myöskin ihmisiin, jotka uskovat ja jotka näitä uskontoja kokevat omakseen. Joten kysymykseni on, onko usko yliluonnolliseen asia, johon yksilö itse voi vaikuttaa? Nimittäin itse en koe pystyväni mihinkään muuhun kuin olla uskomatta mihinkään yliluonnolliseen. Mulla yksinkertaisesti ei ole fasiliteettia siihen, vaikka mulla on joskus jopa ollut semmoinen halu, että kunpa osaisin sokeasti uskoa johonkin, niin elämä olisi paljon helpompaa. Se on myöskin yksi asia, joka varmaan tiettyjä ihmisiä uskonnossa vetoaa, että ei tarvitse miettiä niin paljon, koska vastaukset elämän ja universumin suuriin kysymyksiin tarjotaan tarjottimelta. Mutta jos minä en kykene edes halutessani uskomaan, onko kohtuullista, että voi olettaa, että ihmiset olisivat kykeneviä välttämättä olemaan uskomatta? Ja jos näin on, niin eikö ole kovin epämoraalista meiltä kritisoida ihmisiä, jotka uskovat, jos he eivät ole uskolleen voi mitään? Kiehtovan makuinen tämän päivän avokado. Minä nappaan tuon heti kiinni. Nappa. Nimittäin minä teen sen myönnytyksen, että ihminen ei voi valita uskoaan. Minä en voi valita en voi valita uskovani Jeesuksen ylösnousemiseen, sillä en ole vakuuttunut asiasta ja minun uskoni asian suhteen muuttuu vasta siinä vaiheessa, kun minut vakuutetaan hyvillä tai huonoilla argumenteilla tai todistusaineistolla. Eli siinä mielessä olet Pi aivan oikeassa, että ihminen ei voi valita uskovansa, mutta ihminen voi harjoittaa hyvää ajatteluhygieniaa ja kriittistä ajatteluaan ja sitä kautta vähentää sellaista niin kuin paskan uskomista. Eli jos aina vaadimme kaikenlaisille väitteille hyviä perusteluja, niin silloin meitä todennäköisemmin ei huijata, koska me saamme sitten niistä ne juksaukset selville. Eli siinä mielessä ihminen voi vaikuttaa siihen, millä tasolla hän vaikeutuu, kuinka alttiisti hän vakuuttuu väittämistä ja sillä tavalla, mitä asioita hän uskoo. Ja mehän, vaikka me kritisoimme ihmisiä, joilla on uskomuksia yliluonnolliseen maailmaan, me yleensä kritisoimme heitä siksi, että kritiikkiin on aihetta. Emme sen takia, että pärstä ei miellytä, niin toteamme, että onpa siinä paska jätkä. Vaan yleensä uskomuksilla on
uskomukset, joita ei voida perustella, ovat sellaisia, joita meidän tulisikin aina kyseenalaistaa ja etsiä niitä perusteluja. Ja jos perusteluja ei löydä, niin hylätä uskomus. Ja jos perusteluja löytyy, niin sitten jatkaa näiden uskomista. Hetkinen, nyt mun täytyy taas... Vastaisiko tää ollenkaan sun avokadoon? Mä tiedän. Mitä? Avokadohan onkin hyvin avoin. Mä en odota mitään ehdottomia vastauksia. Itse mä kritisoin meitä joskus siitä, ja tähän kuuluu myös minä itse. Olen inhimillinen ja joskus erehdyn itsekin ja sorrun laiskaan retoriikkaan, missä todellakin kritisoin ihmistä enemmän kuin heidän edustamaansa asiaa. Silloinkin, kun puhutaan nimenomaan siitä heidän edustamastaan asiasta. En nyt tässä tarkoituksessa tarkoita esimerkiksi Päivi Räsästä, jonka paskat aikaansaannokset on aiheuttaneet oikeasti vahinkoa ja pahoinvointia yhteiskunnassamme, mutta joskus katsoisin, että olen syyllistynyt siihen, että olen hyökännyt ihmisten uskoa vastaan, vaikka loppujen lopuksi koen, että tosiaan se ei ole oma vaihtoehto. Yksi, missä tämä tuli voimakkaasti, tai joka herätteli mulla tätä ajatusta, oli se, kun meillä oli tämä pienoinen, sanotaanko, kärkäs dialogi Azazelin temppelin tyyppien kanssa. Azazelin tähti? Ei temppeli, tähti. Tähti, joo, sori. Niin paljon temppeleitä, että meni sekaisin. Mutta siinä kohtaa, kun heille tuntuu olevan niin rehellisen outo ja lähestulkoon mahdoton ajatus, että joku ei niin kuin usko mihinkään, niin se sai mut ajattelemaan just sitä, että itselleni on yhtä mahdoton ajatus se, että joku uskoo johonkin. Ainoa syy, minkä takia pidän sitä selkeästi olemassa olevana ilmiönä, on se, että havaitsen sitä niin paljon ympäristössämme ja kulttuurissamme, että eipä sitä käy kieltäminen. Joo, tässä mä niin kuin lähden tähän niin kuin tälleen hyvin yksinkertaisella ajattelutavalla, että kun yleensä puhutaan, tai siis mä olen tottunut puhumaan silleen ihmisistä, että onpa se fiksu kristityksi, tai onpa se fiksu uskovainen. Niin tämä on niinku, silloin se kritiikki osuu sitten ihan oikein omaan nilkkaan, mutta saatte se tosta kiinni mitään. Joo. Ja siis mähän olen henkilö, jonka ystävä ja tuttava ja jopa sukulaispiiriin kuuluu 3 luterilaista ihan vihittyä pastoria tai pappia. Ja esimerkiksi yksi heistä tykkäsi ja oli aidon ilahtunut, kun mä tulin Facebookissa satanismikaapista ja sanoin, että tämmöinen elämänfilosofia nyt on löytynyt, joka puhuttelee. Eli se, että on kristitty, ei tarkoita sitä, tai ylipäätään, että on mikään uskovainen, ei tarkoita sitä, että olet ahdasmielinen ääliö, vaan me voidaan molemmat iloita omasta merkityksellisestä filosofiasta, mitä koemme. Joo, ja onhan niitä myös ääliöitä, ahdasmielisiä satanisteja. Ja ääliöitä, ahdasmielisiä kaikkia. Kyllä. Mutta eihän nyt... Nyt Henri on turhautunut. Siellä pihistään ja puhistaan. Minä olen turhautunut. Okei, siis... Ensin annetaan myönnytyksiä katoliselle kirkolle ja nyt tämä. Joo, mä en tiedä, miten mä voin enää niin kuin sietää tätä olotilaa. Ja se myönnytys, että minä olen lempeässä parisuhteessa vaimoni kanssa ja olemme olleet
pitkään naimisissa ja hän on kristitty, joten myös minä olen saanut opetella sellaista vähemmän kärkästä retoriikkaa arkisessa kielenkäytössäni. Mutta vaikka mä en sano, että ihmisen täytyisi olla idiootti ollakseen kristitty, niin kyllä siitä näyttää olevan vittu apua. Mikä tahansa, tai siis kristitty, tai mikä tahansa muu tämmöinen yliluonnolliseen uskoon vetoava, niin jos uskomuksille ei ole, niin kuin, käytän termiä järkisyitä, mutta todisteaineistoa voisi olla myös ihan suvaittava, niin sitten tällaisen uskomuksen ylläpitäminen ja sen niin kuin, hyväksyminen todeksi, vaikka sitä todeksi ei voida näyttää, tai vaikka sen voitaisiin näyttää epätodeksi, niin se on perseestä. Ja kenenkään ihmisen ei pitäisi tehdä näin. Ei teististen, satanistien, ei kristittyjen, ei kenenkään sellaisen ihmisen, joka arvostaa totuutta, asioiden todenperäisyyttä. Ja kyllä minä tästä nyt aina älähdän, varsinkin vaikka Pi nätisti sanoit, että voisimme elää kaikki omien näiden elämän filosofioidemme rikastuttamaa elämää ja sillä lailla mukavasti soittaa gumbajaa katolilaisten natsien kanssa. En minä niin sano. Niin minä sen tulkitsin. Odotan nyt, kun minä ränttään ensin loppuun. Niin, ihmisen uskomuksilla on aivan aktuaalisia vaikutuksia, paitsi hänen omaan elämäänsä, myös yhteiskuntaan ja sitä kautta välillisesti minun elämääni. Toisin sanoen, jos sinä uskot, että maailma on luotu 6000 vuotta sitten ja että pilven päällä sinua tarkkailee Isä Jumala, joka suuttuu aina kun masturboit, niin sitten sinun esimerkiksi demokraattinen äänestysvaltasi saattaa mennä sellaisille tahoille, jotka myös jakavat nämä uskomuksesi. Ja tällaiset poliittiset tahot ovat sitten kovin kärkkäitä rajoittamaan esimerkiksi minun ihmisoikeuksiani. Niin. Siis tässä jälleen puhumme ehkä hieman eri jutuista. Siis, ja mä nyt laajennan taas, mistä sä et tykkää, mutta minä laajennan silti. Että siis kaikki fanaattinen, yksisilmäinen omistautuminen yhtään milleenkään niin kuin kritiikitön fanaattisuus, oli se satanismia, oli se mitä tahansa, oli se teististä uskontoa, oli se epäteististä uskontoa, oli se mitä tahansa, oli se vaikka sitten punajuurten syömistä, niin fanaattisuus on se, mistä mä en tykkää. Ja siis syy, minkä takia nämä kristityt, jotka minunkin elämässä on nimenomaan, mä suhtaudun heihin hyvin positiivisesti ja heidän asenteihinsa on juurikin sen takia, että koska vaikka he uskovat tiettyihin asioihin, he eivät odota, ei oleta, eivätkä etenkään pakota, että kenenkään muun pitäisi siihen lähteä mukaan lukien esimerkiksi. He eivät ole missään nimessä rajoittamassa kenenkään aborttioikeutta, koska jos kristitty haluaa kristityistä syistä olla tekemättä abortin, niin sehän on tämän henkilön täysi oikeus, mutta se ei ole, että se rajoittaa jotain muuta. Niin se on se ero, minkä mä näen. Mutta esimerkiksi täysin nyt siis tuntematta tarkemmin tällaisia syy-yhteyksiä sinun elämässäsi, joten otetaan hypoteettinen tilanne, että meillä olisi tällainen suvakkipappi, joka on vihitty luterilainen pappi ja joka toimii pappisvirassa luterilaisella kirkolla, ja vaikka hän
omasta vakaumuksestaan huolimatta, vakaumus, joka on, että homoseksuaalit ovat iljettäviä hahmoja, jotka viimeisellä tuomiolla päätyvät helvettiin, vaikka hän siitä huolimatta jättäisi esimerkiksi äänestämättä nyt kristillisdemokraatteja valtion johtoasemiin, niin hän on osa tätä iljettävää kirkollista koneistoa, joka tunkee lonkeroitaan kaikkialle meidän yhteiskuntaan, aivan niin kuin varhaiskasvatuksesta alkaen aina ihmisen hautaamiseen. Se, että olet edes osa kirkkoa ja maksat kirkollisverosi, tekee sinusta osan tätä hirmukoneistoa mahdollistavaa järjestelmää. No, heidän tapauksessaan tätä kyseistä uskoa esimerkiksi homoseksuaalisuudesta kukaan eivät tunnusta, koska he tulkitsevat... Joo, kyse ei ole siitä, että he itse eivät niin kuin, tunnustaisi tätä, mutta luterilaisen kirkon, ja tarkoitan tällä nyt luterilaista kirkkokuntaa, joka on enemmän kuin Suomen luterilainen kirkko, suhtautuminen homoseksuaalisuuteen, seksuaalivähemmistöihin, naisen asemaan, tieteen edistämiseen, mihin tahansa muuhun, on takakenoinen humanismiin verrattuna. Luulen, että meidän täytyy jättää tämä keskustelu tähän, koska kello on niin paljon, että on aikamme lopettaa. Mutta kiitän kaikkia, jotka osallistui. Kiitän itseäni, Hail me, mutta kiitän myöskin Henriä. Kiitoksia paljon. Ja minä tähän huikkaan sellaisen, että tänä päivänä tätä nauhoittaessa juuri julkaisimme sellaisen tapahtuman, että Perkeleen temppelin syksyinen epäpyhäinpäivä vietetään lauantaina 31.10. kello 19 alkaen. Ja jos tällainen satanistinen illanvietto, hyvä seura ja paljon heilailua ja ehkä fasistien dissaamista, jos sellainen kiinnostaa, niin löydät siitä enemmän tietoa perkeleentemppeli.com ja Facebook-sivullamme. Kyllä. Mukana on muun muassa minä. Katsomme elokuvan. Ja kiitokset Toni. Kiitos. Tänään olin hieman hiljaisempi, tai siis enemmänkin hiljaisempi kuin aikaisemmin, koska tämä on sen verran herkkä topikki, että mulla saattaa mennä puurit ja vellit sekaisin ja sanoa vääriä asioita, jotenka olen silloin mieluummin hiljaa. Mutta kiitos. Kontribuutiosi oli silti merkittävä ja on aina hyvä saada keskusteluihin erilaisia näkökulmia, painottaen kuitenkin, että oletan, että lähtökohtaisesti sinunkin suhtautumisesi fasismiin on kielteinen. On erittäin kielteinen, hyvin vahvasti kielteinen. Ja olen valmis menemään kadulle taistelemaan sitä vastaan myös. Eli siitä ei ole kyse. Kyllä. Eli kaikkien oikeudet tasa-arvoon ja elämän oikeuksiin sun muihin, niin se on mitä kannatan. Myös, hetkinen, ei mulla sitten ole enää kiitettäviä. Meni pasmat sekaisin, mutta koska ei ole enää mitään sanottavissa, niin minä sanon heipä hei. Heipä heillä.